Ja me keksimme tämmösen joulun avaimen, näytätte sitä oikein korkealle. Ja tämä tästä lähtien vuosittain tässä toistuvassa tapahtumassa luovutetaan jollekin henkilölle vuodeksi käytettäväksi. Ja nyt tällä kertaa halusimme ennen kaikkea kaupungin johtajalle luovuttaa. Onneksi olkoon! Rauhaisaa joulunodotusta teille kaikille ja kiitoksia tästä avaimesta. Toivottavasti se tuo meille kotkalaisille kaikkea hyvää. Kiitoksia. Pekkasen musiikkiluokan terapeutit, olkaa hyvä. Olet yksi herra ja kuningas Morjaanin maassa. Tulee sinun silti kolmistua minun eteeni ja rukoilemaan minua. Ei vaan mitään. Sinä taikka sun henki. Ei koskaan.